Nyt uusille käyttäjille 45 päivää ilmaiseksi e- ja äänikirjapalvelu Nextoria koodilla Ivan. Suora linkki tämän videon kuvauskentässä. Puhelimessa on Suomen yrittäjien pääekonomisti Juhana Brotherus. Päivää. Hyvää päivää. Soitan sulle sen takia, että tänään tuli tieto siitä, että SAK heilauttaa niin sanotusti lujalla vastapallolla hallitusta päin näköä, jos nyt näin voi tämän muotoilla, nimittäin 2 viikon työnseisaus eli lakko on alkamassa satamissa ja Suomen vienti pysähtyy siihen sitten. Kuinka iso taloudellinen merkitys tällä on? No kyllä tällä on merkittävä vaikutus. Erityisesti tämä kesto on niin pitkä, että tässä tulee tämmöistä pysyvääkin vahinkoa. Hyvä kuitenkin huomata, että tämä koskee erityisesti tavaravientiä, tavaran liikuttamista tämä lakko, jolloin ainakin iso osa tai osa pystytään näistä vahingoista välttämään siten, että yritykset ja toimijat keskittävät sitten vientiään, tavaraliikennettään ennen ja jälkeen tämän lakon. Mutta kyllä tässä varmasti vahinkoa aiheutetaan yli 100 miljoonan euron edestä. Mitkä ne on ne keskeisimmät yritykset, jotka joutuu nyt tässä kärsimään? No kaikki yritykset, jotka harjoittaa satamien kautta vientiä tai tuontia, ja varsinkin sellaiset toimijat, jotka tarvitsevat tuotteita tai raaka-ainetta säännöllisesti, ne voivat joutua sitten sulkemaan omia tehtaitaan, kun näiden saatavuus sitten katkeaa tämän lakon ajaksi. Sen sijaan toimijat, jotka esimerkiksi vievät vaikka yhden suuren koneen tai laitteen, niin he pystyvät sitten tämän lakon jälkeen todennäköisesti viemään sen, ja pääosin näissä sitten ei tule niin merkittäviä pysyviä vahinkoja, ei tietenkään Suomen vientimaineelle tee positiivista. Niin, eli tämä olikin mun yksi kysymys täällä, että onko nämä sellaisia vahinkoja, jotka saadaan ikään kuin jälkikäteen paikattua umpeen, vai jääkö tämä vahinko pysyväksi, niin ymmärsinkö nyt oikein, että se riippuu pikkusen bisneksestä, että jos se on jatkuvaa se vienti, niin sitä ei silloin pysty paikkaamaan. Juuri näin, eli se riippuu siitä viennin luonteesta, mutta kuten sanoin, niin tämä kohdistuu erityisesti tavaroihin, tämä kyseinen lakko, jolloin iso osa näistä pystytään kyllä korvaamaan. Jos ajatellaan, että maaliskuulla ajateltiin, että vienti, tavaravienti Suomessa olisi ollut ehkä noin 8 miljardia euroa, ja nyt sitten lakossa ollaan maaliskuun osalta melkein puolet arkipäivistä, niin ei kuitenkaan voi sanoa, että vahinko olisi sitten puolet tästä 8 miljardista, vaan puhutaan suuruusluokaltaan selvästi pienemmästä summasta nimenomaan sen takia, että niitä pystytään sitten kompensoimaan ennen ja jälkeen tämän lakon. Mitä se Suomesta sanotaan aina, että Suomi on vientivetoinen maa, ja tähän myöskin tämä hallituksen pyrkimys tästä palkkamallista tässä vientivetoisessa palkkamallissahan on kyse siitä, että se palkankorotustaso, jonka vientiteollisuus itselleen neuvottelee, niin sitten valtakunnan sovittelijalla ei olisi mahdollisuutta omassa sovintoesityksessään esittää sen ylimenevää palkkaratkaisua. Tämä on siis hallituksen pyrkimys. Ja tämä liittyy siihen, että Suomi on vientivetoinen maa. Niin mitä tämä Suomen vientivetoisuus oikein tarkoittaa? Millä perusteella Suomi on vientivetoinen maa? No sillä tarkoitetaan tietenkin sitä, että Suomi on pieni maa ja me tarvitsemme paljon tuotteita, jotta ihan tavalliset kotitaloudet ja yritykset selviävät. Me emme ole omavaraistaloudessa, ja tällaisessa tilanteessa niin olemme riippuvaisia ihan arjessa ja yhteiskunnan toimivuudessa siitä, että meillä tavarat liikkuvat, palvelut liikkuvat rajojen yli, ja jotta Suomeen tulee tuotteita ja palveluita, niin se kaikki tuonti maksetaan kansantalouden tasolla viennillä. Sitä se tarkoittaa, että Suomi on vientivetoinen maa. Ja jotta se vienti on kilpailukykyinen, niin sen pitää olla myös kilpailukykyinen tietysti kustannusten tasolla. Ja silloin ei voi käydä niin, että vientisektorin kilpailukyky näivettyisi kotimarkkinatoimien johdosta, ja sen takia sitten tällaista vientivetosta palkka-ankkuria harjoitetaan aika tyypillisesti monissa muissakin vastaavissa maissa, kuten Ruotsissa. Se, miten se sitten toteutetaan lainsäädännöllisesti tai sopimuksilla, niin siinä sitten on aika paljon variaatiota. Mm.
Onko tämä, onko sulla tuntemusta Suomen lakkohistoriasta sillä tavalla, että kuinka poikkeuksellisen voimakas tämä nyt alkava lakko on, tai hyvin todennäköisesti alkava lakko? No, jos puhutaan näistä poliittisista lakoista, mitä me olemme nyt nähneet, niin kyllähän tämä on pituudeltaan poikkeuksellinen, eli tähän asti nähdyt joidenkin tuntien tai vuorokausien mielenilmaukset, niin niiden vaikutukset sitten kansantalouteen on jäänyt vähäisiksi, koska nimenomaan yritykset ja kotitaloudet pystyy niihin ennakoimaan ja sitten järjestämään asiat niin, että asiat hoidetaan ennen sitä lyhyttä lakkoa, mutta nyt sitten kyseessä on niin pitkä työtaistelutoimi, että kyllä tällä ihan tällaisia pysyviäkin vahinkoja on varmasti ja näkyy kansantaloudessa täten varsinkin nyt tässä alkuvuoden osalta. Eli jos nyt talousennustajat ovat miettineet, että jatkuuko Suomessa taantuma tässä ensimmäisen vuosineljänneksen aikana, niin kyllä se on nyt näillä ilmoituksilla aika selvää. Niin eli tämä tavallaan sinetöi. Täällä on kuitenkin niin iso vaikutus, että enää sitten vaikka talous lähtisi muuten vetämään, niin se ei pysty tätä paikkaamaan. Se ei pysty paikkaamaan tämän maaliskuun osalta ja tämän tammi-maaliskuun vuoden ensimmäisen neljänneksen osalta. Toki se on pystyy paikkaamaan sen sitten loppuvuoden aikana, eli mitkä sitten on vahingot koko vuodelle, niin se vielä jää nähtäväksi. Ja tietenkin tämmöinen iso kysymys on, että minkälaisen varjon tämä laittaa Suomen vientimaineelle investointiympäristönä kansainvälisten toimijoiden silmissä, mutta ehkä hyvä muistaa se, että mikäli nämä hallituksen uudistukset etenevät nyt suunnitellusti, niin kesästä lähtien tällaiset vastaavat painostustoimet eivät enää ole mahdollisia ja sitä kautta sitten riskit sitten sijoittajien silmissä ehkä hälvenevät. Niin eli kesäkuussa astuisi jo voimaan tämä poliittisten lakkojen. Ensimmäinen niin. 7. on tällä hetkellä suunnitelma. Joo. Onko nämä sen mittaluokan, jos ajatellaan vielä, palataan tuohon ihan yrityskohtaiseen ikään kuin liiketaloudelliseen puoleen, niin nyt se haitta yrityksen liiketalouteen, joka tällä lakolla aiheutetaan, otetaan sieltä ne kaikkein suurimmat, vaikka Neste esimerkiksi on sellainen firma, joka varmasti tästä kärsii, niin onko ne sen mittaluokan haittoja, että irtisanomisia voisi olla tämän takia tiedossa? No, en osaa sanoa, täytyy varmasti Nesteen ilmoitukseen ja pörssiyhtiönä he varmasti sitten informoivat yleisöäkin, että minkälaiset vaikutukset on. Mehän emme vielä tiedä kaikkia yksityiskohtia, että millä tavalla tulkitaan esimerkiksi huoltovarmuus, riippuvaisia aloja, onko esimerkiksi Nesteen jalostamoilla, onko osa polttoainejalostuksesta on kuitenkin toiminnassa vai onko kaikki seis ja millä tavalla se sitten ajetaan alas ja ylös. Ja näiden vaikutukset, niin emme vielä tiedä näitä, eli sitä kautta on hankala myös arvioida niitä irtisanomisvaikutuksia, mutta selvä on, että tässä hyvin hankalassa suhdannetilanteessa, niin ei tämä kyllä Suomen taloustilannetta ja sitten työllistämismahdollisuuksia paranna. Mä tiedän, että ihmisille voi nämä kansantalouden kiemurat ja kuviot on pikkusen monimutkaisia ja hämäränpeitossa, niin selitä, mikä on se mekanismi, jolla tämä nyt joku ihminen, joka elelee tuolla omaa elämäänsä, eikä ole millään tavalla tekemisissä vientiteollisuuden kanssa arkipäivässään, siis työnsä kautta esimerkiksi, niin miten se tämä lopulta näkyy hänelle? Mikä on se kansantalouden mekanismi, joka sitten saa aikaan myös jonkun ihan kenen tahansa ihmisen elämässä vaikutusta tällä? No, todennäköisesti tämä lakko tulee olemaan sillä tavalla poikkeaa nimenomaan näistä aikaisemmista, että tämä ei näy tavallisen kotitalouden arjessa. Toki se näkyy vientiteollisuudessa työskentelevien ja siellä toimivien arjessa, mutta uskoisin, että iso osa suomalaisista, niin tämä ei näy heidän arjessaan. Mutta tietenkin välillisesti niitä vaikutuksia tulee, kun Suomen talous kasvaa heikommin, silloin Suomen yrityksillä on heikommin palkanmaksukykyä, se näkyy pienempinä palkankorotuksina, heikompana työllisyytenä, kun vientisektorilla menee huonosti ja veronmaksukertymä kehittyy tätä kautta negatiivisesti, niin se näkyy sillä tavalla, että hallitus joutuu leikkaamaan enemmän tai korottamaan veroja enemmän, eli kyllä ne laineet sitten lopulta lyövät myös ihan meihin kaikkiin kotitalouksiin, mutta niin kuin sanoin, mitkä näiden pitkäaikaiset vaikutukset ovat, niin ne voivat jäädä sen verran maltilliseksi
toivottavasti, jos nämä uudistukset kuitenkin etenevät, niin silloin ajattelisin, että ne vaikutukset eivät ole dramaattisia yksittäisille kotitalouksille, Joo. vaikka eivät tietenkään positiivisia. Kyllä, kyllä. Sulla on itselläsi tausta tuolla asuntopuolella, olit ennen Hypossa ekonomistina, nykyisin Suomen Yrittäjissä, mutta sulla on aika hyvä tuntuma tuohon Suomen asuntomarkkinaan, ainakin aikaisemman työsi puolesta, niin kysyisin ihan, ei liity enää tähän lakkoon, vaan asuntomarkkinoihin, että seuraatko sitä sillä tavalla, osaatko sanoa, mikä tällä hetkellä siellä, miltä näyttää Suomen asuntomarkkinoilla, kun tässä on nyt vähän arvailtu sitä, että lähteekö hinnat nousemaan ja asuntokauppa vetämään ja muuta, niin mitä tilastot näyttää? No kyllä tällä hetkellä edelleen asuntomarkkinoiden tilanne on hyvin haastava ja se käänne, jota on odotettu, niin se on antanut odottaa itseään. Ja se, mistä tämä käänne on nyt hyvin isolta osalta kiinni, on sekä kovista tekijöistä ja kovista tekijöistä erityisesti koroista. Korot eivät ole vielä lähteneet laskuun, vaan itse asiassa esimerkiksi 12 kuukauden Euribor on kuluvan vuoden aikana ollut ehkä jopa hienoisessa nousussa tai vaakalennossa. Eli korkojen lasku, sitä odotetaan ja kyllä se varmasti tämän vuoden aikana tulee, mutta milloin ja kuinka nopeasti, niin se on yhä edelleen hämärän peitossa. Ja sitten kovan vastatuulen lisäksi on tämmöinen pehmeä kysymys, joka sitten liittyy enemmänkin psykologiaan. Eli kuluttajat on hyvin varovaisia, kuluttajan luottamus on alamaissa, asunnonostoaikeet on sitä kautta vähäiset. Kuluttajat ajattelee hyvin yleisesti, että nyt ei ole hyvä aika lähteä ostamaan ja ottamaan velkaa. Ja milloin sitten nämä mieltenmuutokset tapahtuu, niin sen ennakointi on hyvin hankalaa. Se voi tapahtua jo aikaisemmin, kun korot laskee, tai se voi tapahtua hieman sen jälkeen. Mutta kuitenkin tosiasia on se, että tällä hetkellä ostovoima paranee suomalaisilla, eli inflaatio on tullut alaspäin ja palkankorotukset on keskimäärin selvästi suurempia, joten käteen jää aiempaa enemmän. Tämän vuoden alusta tehdyt tuloveroalennukset vaikuttaa siihen myös, eli pikkuhiljaa kotitaloudet havaitsevat, että sinne pankkitilille alkaa kertymään pikkusen enemmän rahaa ja tuloja on käytettävissä muuhunkin kuin niihin välttämättömiin menoihin, ja kuitenkin samaan aikaan nämä asumistarpeet on pysyneet enemmän tai vähemmän ennallaan, eli kyllä uskon, että tästä tulee semmoinen käännevuosi, mutta ei se vielä tässä vuoden ensimmäisellä neljänneksellä ensimmäisen kolmen kuukauden aikana ole tapahtunut. Onko odotettavissa semmoista ilmiötä, että sitten kun asuntokauppa lähtee taas vetämään, ihmiset huomaa tämän, niin kuin kerroit tässä, että rahaa on, korot tulee alas, no sitten rupeaa ostohaluja olemaan, mutta koska siis uudisrakentaminen on ollut jäissä, kuinka kauan se nyt on ollutkaan, puolitoista vuotta ehkä kohta, niin niitä uudiskohteita ei valmistu samaan tapaan kuin aikaisemmin, niin seuraako tästä se, että vanhojen asunto-osakkeiden, nyt puhun lähinnä pääkaupunkiseudusta Helsinki ja ehkä Tampere-Turku, niin siellä sitten näiden asuntojen hinnat tavallaan karkaa käsistä? Tämä on ihan aiheellinen uhkakuva ja riski. Olettaen, että korot ei kuitenkaan romahda sinne nollaan asti, vaan tulee enemmänkin sinne jonnekin vajaaseen 3%, mikä on tällä hetkellä markkinoidenkin odotus, sanotaan 2-3% väliin, niin sellaisessa tilanteessa kauppa lähtee varmasti käyntiin, mutta hinnat eivät heti nyt kähdä ylöspäin, koska sitä myytävää tavaraa on siellä varastoissa vielä aika runsaasti, eli se kauppa voi käydä aika tovinkin vilkkaana ennen kuin alkaa olla se tilanne, että ostajilla ei ole vaihtoehtoja ja sitten hintakilpailu käynnistyy niin kuin kuumempana. Mutta kyllä sanoisin, että tämä uhkakuva sanotaan vuoden 2025 osalta on jo sitten aiheellisempi. Eli siinä tilanteessa, jos ja kun korot ovat matalammalla, työllisyys kuitenkin kohtuullinen ja taloudessa ollaan semmoisessa normaalissa kasvussa, niin nimenomaan näissä valikoidussa kasvukeskuksissa voidaan nähdä se tilanne, että kun niitä uudiskohteita ei sieltä enää juurikaan valmistu, niin sitten aletaan puhua enemmänkin tästä asuntopulasta jälleen. Mm. Sitten vielä yhden kysymyksen, joka liittyy tavallaan yleisesti talouteen. Haluaisin ikään kuin, että ihmiset jotenkin ymmärtäisi tämän Suomen talouden jaman. Tässä taloustieteilijät ja poliitikotkin koko ajan puhuu siitä, miten huonosti Suomella on mennyt kaksi viimeistä vuosikymmentä. Tässä puhutaan oikeastaan tästä finanssikriisin jälkeisestä ajasta, että Suomi ei ole päässyt siinä samalla tavalla talouskasvuun mukaan kuin on päässyt
esimerkiksi Ruotsi, niin pystytkö tuosta lonkalta heittämään jotain sellaisia lukuja, mikä konkretisoi tämän eron esimerkiksi Ruotsiin? Suomi on tosiaan jäänyt merkittävästi jälkeen. Meidän BKT ja BKT suhteessa väkilukuun on kehittynyt hyvinkin huonosti, ja jos ajatellaan sieltä finanssikriisin edeltävästä huipusta, niin meidän bruttokansantuotesuhteessa väkilukuun on pysynyt likimain ennallaan. Se kuitenkin on yli 15 vuotta aikaa vierähtänyt, eli kyllä tilanne on poikkeuksellinen kuin muissa meidän keskeisissä verrokeissa kehitys on ollut parempaa. Eli kyllä meidän talouskehitys on ollut poikkeuksellisen heikkoa. Se on ollut heikkoa sekä heikon tuottavuuden näkökulmasta, mutta kyllä meillä alkaa nyt näkyä myös heikkous siinä, että meidän työvoiman määrä alkaa kehittyä heikosti, eli työikäinen väestö lähti laskuun, jolloin sitten vaikka työllisyysastetta ollaan saatu ylöspäin, niin työtä tekeviä käsiä Suomessa uhkaa olla koko ajan vähemmän ja vähemmän. Hyvä, kiitoksia tästä puhelusta Suomen yrittäjien pääekonomisti Juona Broterus. Kiitos. Jos tarvitset autoa, mutta et halua omistaa autoa, oikea vastaus on OmaGo. Jokainen OmaGo-kaupunki on jaettu niin sanottuihin kotialueisiin, jotka ovat noin kaupungin osan kokoisia. Auto otetaan käyttöön auton kotialueelta OmaGo-sovelluksella ja palautetaan ajon jälkeen minne tahansa auton kotialueella. OmaGo:n käyttömaksut sisältävät aina kaikki autoilun kustannukset, myös polttoaineet sekä pysäköinnin kaupungin parhailla paikoilla. Itselle kannattavin sopimus määräytyy käyttötarpeen mukaan. Katso tarkat hinnat ja esimerkiksi kaikki OmaGo-kaupungit osoitteesta omago.fi. Kun nyt lataat OmaGo-sovelluksen ja rekisteröidyt käyttäjäksi koodilla Puopolo, saat OmaGo-tilillesi 20€ bonusrahaa. Suora linkki omago.fi tämän videon kuvauskentässä.